Moi, ja tässä olisi minun perjantai-maide. Ja mä olin siis rannalla. Ja sit mä lähdin sieltä rannalta. Ja mä olin siellä minun äitin ja mun veljen kavereitten kanssa uimassa. Ja sitten mä söin tällaista pihviä. Ja sitten sen jälkeen me lähdettiin tallille. Sitten mä harrasin missin. Ja tossa on siis missi. Ja mä harrasin sitä nyt Magic Brushilla. Ja juu. Tuossa on joku ihmeellinen kuva, kun Missi yritti syödä ruohaa. Ja sitten tässä on tämmönen toinenkin kuva. Sitten minä sain taluttua Missin ja vein noi suitset. Ja sen jälkeen minä varustin Keken tunnille. Ja juu, tuossa on siis Keke. Sitten minä söin tallieväät ja putsasin Missin harat, koska minä vaihoin ne uusiin puhtaisiin harjoihin. Ja sit minä putsasin noi harjat vedellä ja sit minä kuivasin ton harjakoran. Sit minä vaihoin puhtaisiin harjoihin. Ja tossa on ne harjat, mitä minä nyt laitoin. Sitten minä sain ne harjat vaihdettua ja minä laitoin Missin tavarat paikalle. Minä putsasin Missin kupit ja Missi yritti avata tätä ovea, mutta sit minä putsasin ton juomakupin myös. Ja no, tässä on nyt video siitäkin. Sitten minä harjasin Missin satulahuovan, koska se oli ihan likainen ja karvassa. Sitten minä lähdinkin tallilta, kun kello oli 8 ja sanoin Hepoille moikka. Tässä on siis Rotta ja sitten tuossa on Rio ja sitten tuossa on Henny. Ja sanoin myös Kapulle ja Missillekin moikka. Ja sen jälkeen me lähdettiinkin jo tallilta ja me ollaan matkalla kotiin. Sitten minä tulin kotiin ja söin iltapalaksi pizzaa ja sen jälkeen minä pesin hampaat. Ja sitten minä kävinkin jo nukkuu. Kiitos kun katsoit, moikka ja nähdään seuraavassa videossa. Siis sanoo moikka.